OTP:n päävalmentaja Iiro Koivula. Millä mielellä saavut Ouluun valmentamaan? Hyvillä mielin, innokkaana ja ennen kaikkea avoimin mielin. Rauma vai Pori? Se riippuu, mistä puhutaan. Jos puhutaan jalkapallosta, niin ehdottomasti Pori. Jos puhutaan jääkiekosta, se on aina Lukko. Ja jos puhutaan ihan yleisellä tasolla, niin onhan Rauma synnyin kaupunki. Ei se ikinä lähde ihmisestä mihinkään. Kyllä se kulkee mukana ja sen kuuluukin kulkea. Mitä fyysisiä rajoja kautta tavoitteita asetat pelaajille vai asetatko ollenkaan? Sanoisin niin, että ne fyysiset rajat selviää varmasti vuodenvaihteeseen mennessä jokaisella pelaajalla niin kuin yksilöllisesti. Ja tavoitteet laaditaan sitten sen mukaan ja pyritään vähän harjoittelusain porrastamaan sitä pelaajien fyysisen niin kuin tason mukaan. Ikimuistoisin hetki jalkapallourasi varrelta. Pelaajana 1983 Suomen Cupin välierä Olympiastadionilla HJK vastaan. HJK Rauman Pallo pelattiin kolmosdivisioonaa silloin. Tuskin on montaa kertaa tapahtunut historian aikana. Ja valmentajan sitten taas melkein nostaisin 2013 A-nuorten SM Ristiin karsinnat Honkaa vastaan, joka käytännössä pelasi kakkosdivisioonan joukkueelle. Ja 210 minuuttia 0-0 ja rankkareille jatkoa ja päästiin SM-sarjaan. Epämieluisin muisto jalkapallouralta. Valitettavasti tähän täytyy sanoa, että valmennusvuodet Raumalla. Onko Oulu paskakaupunki? Oulu ei ole todellakaan. Oulu on hieno kaupunki. Oulu on futiskaupunki. Täällä on perinteitä. Ja se näkyy vähän joka paikassa, että todellakin on niitä perinteitä jalkapallossa. Ja mä en usko, mä oon lukenut jostain, että Kauko Röyhkä ei laulanut Oulusta silloin, kun se lauloi tästä paskasta kaupungista. Mikä on OTP:n päätavoite tulevalle kaudelle? Päätavoite on varmasti luoda semmoinen toimintakulttuuri ja organisaatio, mikä mahdollistaa nousu ylöspäin. Ja niinhän se on sanottu ja varmasti on fakta, että silloin kun halutaan nousta, niin toiminnan on oltava sillä tasolla, kuin mihin ollaan nousemassa, eli mitä se vaatii, niin se pitää saattaa sillä tasolla valmiiksi. Millä tavalla saadaan pelaajille luotua motivaatiota? Tavoitteellisuus, kilpailutilanne, meillä on paljon pelaajia, jotka pyrkii joukkueeseen. Ja sitten tietenkin se tosiaan, että toiminta on mahdollisimman ammattimaista ja myös toimijat pyrkii olemaan ammattimaisia, jolloin se tarttuu kyllä pelaajiin ja sitä kautta se motivaatio nousee. Kuinka tärkeää sinulle on, että pelaajat sitoutuvat pelitapaasi? Se on kaikkein tärkein asia oikeastaan, että pelitapa on kaiken ydin ja kaiken perusta ja siihen sitoutuminen. Eli siihen pitää jokaisen pelaaja pystyä sitoutumaan, että se toimii. Ja se vaatii pelaajilta terveen nöyryyden, että pystyy siihen. Mistä lempinimi Don Vito? Lienee mafiatytköksiä. En osaa sanoa, täytyy myöntää. Se on jonkun formisti nerokas keksintö, että en pysty taustoja kyllä kertomaan tähän. Eiköhän siellä ole jokaisella ihan riittämiin näitä lempinimiä keksitty. Missä vaiheessa elämää päätit alkaa valmentamaan? Siihen voi sanoa tarkan vuosiluvun, se oli 2005. Silloin vein poikaa harjoituksiin aika usein tietysti ja jäin siihen kentän laidalle katselemaan ja mä olin siinä vaiheessa ollut 8 vuotta oikeastaan niin, että mä en ollut missään tekemisissä jalkapallon kanssa ja se vaan yhtäkkiä tuli se sama fiilis takaisin, että sama polte,
se vei vaan mukana. Se on elämäntapa, ei siitä pääse oikein irti eikä halukkaan päästä. Näkemyksesi Suomen tämän hetken valmentajakoulutuksesta? Sitä morkataan mun mielestä vähän liikaa. Ainahan pitää kritisoida asioita, mutta se tuntuu joillekin olevan vähän periaatekysymys. Se, että morkataan näitä palloliiton koulutuksia. Siellä on ollut uudistuksia ja varmasti tulee lisää, mikä on hyvä asia. Mutta siitäkin huolimatta, että voi sanoa, että itsellä oli A-kurssilla ja Pro oli kouluttaja Rive Kanerva ja voin väittää ihan kirkkain silmiin, että ei varmasti Suomen maasta löydy parempaa kouluttajaa. Et siinä mielessä mä en lähtisi morkkaamaan sillä tavalla. Iron Maiden Metallica vai Jamppa Tuominen? Jamppa teki aikoinaan hienon biisin OTP, siitä kaikki kunnia, mutta jos näistä kolmesta nyt pitää valita, niin eiköhän se ole Iron Maiden. Mikä oli isoin vaikuttava tekijä, että päätit siirtyä OTP:hen? Täällä on tutut toimijat. Ja sanotaan niin, että tämä on aika hieno haaste. OTP on kuitenkin legendaarinen seura, millä on todella pitkät perinteet ja on hienoa olla nostamassa sitä uudestaan ylemmäs. Siinä on hienoa olla mukana. Ja tietenkin siinä on myös se, että jos haluaa valmentaa ja haluaa uusia haasteita, haluaa päästä eteenpäin, silloin on pakko uskaltaa lähteä. Ja se vaatii sitä, että joutuu vaihtamaan ympäristöä ja uskaltaa ottaa ne haasteet. Ja tietenkin vielä se, että mä saan edelleen tehdä sitä, mitä mä haluan eniten tehdä. Ja se on tässä elämässä aika tärkeä asia. Ohjeisatko pelaajia ruokavalion suhteen millään tavalla? Se varmasti tulee kyllä esille jossain vaiheessa. Puheen tasolla tietenkin tämä liittyy myös siihen, että ollaan kolmosdivisioona seura. Tapahtumia ei voi olla ihan järjettömiä määriä. Ja on luotettava tietyissä asioissa siihen, että pelaajat hoitaa ne itse. Mutta varmasti tästä tullaan puhumaan. Oletko koskaan turvautunut my way or highway periaatteeseen? Se on se ääritapaus joskus, mutta yleensä asiat selviää ennen kuin tarvii mennä niin pitkälle. On oltava ehdoton joissain asioissa ja se on myös se vastapuolen ymmärrettävä silloin. Ja jos se tietenkin menee siihen, että ei ymmärretä eikä haluta ymmärtää, niin sitten se varmasti on se viimeinen keino. Terveiset oululaisen jalkapallon ystäville. Sanoisin, että nyt kannattaa seurata kentän laidalla sosiaalisessa mediassa OTP uutta tulemista. Ja nyt tosiaan panostetaan tähän sosiaaliseen mediaan, niin sieltä löytyy kyllä materiaalia. Eli Go Red